Tervetuloa tämän sprayfoaming-teräksistä ja niiden ominaisuuksista kertovan esityksen pariin. Kyseessä on maailmanlaajuisestikin vielä varsin vähän tunnettu ja suhteellisen uusi teknologia, joka on oikeastaan vasta nyt tekemässä kaupallista läpimurtoa. Alustuksena vielä tälle tulevalle esitykselle kerron, että meillä SF Metalsilla on tavoitteena auttaa asiakkaitamme puolittamaan työkalu- ja kuluvien osiensa kustannukset niiltä osin, joihin nämä teräkset soveltuvat. Sprayforming eli SF-menetelmällä valmistetut teräkset ovat huomattavasti perinteisiä kylmätyö-, kuumatyö- ja pikateräksiä parempia, eli verrattaessa näiden ominaisuuksia täsmälleen saman koostumuksen omaaviin SF-teräksiin. Luontevia sovellusalueita SF-teräksillä ovat kaikki sellaiset, joissa vaaditaan erittäin hyvää kulumiskestävyyttä, iskusitkeyttä, kovuutta ja mahdollisesti vieläpä kaikkia näitä ja korkeissa lämpötiloissa. Sovellusalue on periaatteessa sama kuin teräksillä ja osin jauhemetallurgisilla ja kovametallikomponenteillakin, eli taemuotit, valumuotit, prosessiteollisuuden eli esimerkiksi puunjalostus- tai terästeollisuuden kuluvat osat, maanrakennus ja muun rakennusteollisuuden ja kaivosteollisuuden kovalla kulutuksella olevat komponentit. Kaikki nämä oikeastaan kuuluvat SF-terästen omimmalle alueelle. Tavallisiin työkaluteräksiin verrattuna SF-teräkseltä voidaan odottaa noin kaksinkertaista kestoikää. Ja on jopa sovelluksia, joissa sen kulumiskestävyys on jauhemetallurgisen teräksen veroinen. Jotta paremmin ymmärtäisimme, mistä nämä tekniset ja taloudelliset hyödyt syntyvät, katsotaan, miten prosessi toimii. Kyseessä on jauhemetallurgian ja perinteisen valun välimuoto. Panoskohtainen sula kaadetaan tai oikeammin valutetaan suojakaasulla täytettyyn kammioon ja suurella nopeudella puhaltava inerttikaasusuihku hajottaa sulan teräsnoron mikronikokoisiksi pisaroiksi. Oikeammin suuruusluokaltaan noin 10–200 mikronia. Lentäessä nämä mikroskooppiset pisarat jähmettyvät ja jäähtyvät tuhansien asteiden sekuntinopeudella, eli käytännössä siis sekunnin murto-osassa. Tämä on ilmiö, jota metallurgiassa kutsutaan nimellä rapid solidification. Materiaali jähmettyy ja jäähtyy niin nopeasti, että rakeen kasvua tai suotaamia ei käytännössä ehdi tapahtua eikä muodostua. Jähmettyneen teräspisaran raerakenne on siis erittäin suotuisa hyviä mekaanisia ominaisuuksia ajatellen. Jähmettyneet pisarat ohjataan kiinnittymään ja kasvamaan osaksi aihiota, joka valuprosessin jälkeen vielä erikseen taotaan tiiviiksi. No mitä tämä kaikki sitten merkitsee teräksen rakenteelle? Se näkyy hyvin tässä kuvassa, jossa verrataan perinteisellä ESR eli Electroslag Remelting-prosessilla valmistettua D2-tyyppistä kylmätyöterästä identtisen koostumuksen omaavaan SF-teräkseen. SF-teräksen raekoko on erittäin hieno ja karbidit ovat hienojakoiset ja tasaisesti jakaantuneet. Tässä seuraavassa kuvassa sitten sama vertailu, tällä kertaa H13-teräksen osalta. Nämä rakenneerot ilmenevät mekaanisissa ominaisuuksissa tyypillisesti esimerkiksi näin, kuten tässä tapauksessa verrattaessa M2 ja M35-teräksiä vastaavan koostumuksen SF-teräkseen. SF-teräksen vetomurtulujuus on luokkaa 25% enemmän ja iskusitkeys 50–100% enemmän. SF-terästen suhteellinen edullisuus taas perustuu siihen, että kyseessä on suorastaan nerokkaan yksinkertainen prosessi. Jos verrataan perinteiseen jauhemetallurgiaan, esim. HIP, Hot Isostatic Pressing, jonka prosessivaiheet ovat taulukossa vasemmalla, tai ESR-menetelmään, joka on keskellä, on näissä molemmissa perinteisissä menetelmissä paljon enemmän prosessivaiheita ja kalliita sellaisia. HIP-prosessissa muotit ovat sekä hintavia että lisäävät tuotteen läpimenoaikaa melkoisesti. ESR-prosessissa taas jo kertaalleen valittu aihio sulatetaan uudelleen raffinoivan kuonon läpi, joten tämä tuo melkoisen lisähinnan tuotteelle. SF-prosessi on yksikkökustannukseltaan siis varsin edullinen, joskin edullisuutta syö kyllä alhainen tuotantovauhti ja joissakin tapauksissa myös materiaalihävikki. Hinnaltaan SF-teräkset ovat kuitenkin HIP-teräksiin verrattuna suorastaan halpoja, eli siis jauhemetallurgisiin teräksiin verrattuna halpoja, ja vain hieman korkeampia kuin mitä ESR-teräkset ovat. No jos ajatellaan, mitä etuja käyttäjät voivat saada,
tulee mieleen esimerkiksi se, että SF-teräksellä korvatun komponentin avulla koneen tai prosessin käyttöastetta tai tuottavuutta voidaan merkittävästi parantaa, tai jonkin osan tai tuotteen teknistä suorituskykyä lisätä. Monissa lopputuotesovelluksissa voidaan taas jonkin osan tai komponentin painoa vähentää tai kappaleen mitoitusta muuttaa sopivammaksi kestävämmän materiaalin ansiosta. Nuo olivat lähinnä ehkä tuotekehityksen, myynnin ja markkinoinnin vinkkelistä SF-terästen etuja. Hankintapuolta ilahduttuna ja tietysti pidempi kestoikä, jonka ansiosta jonkin tietyn alueen kokonaisspendi laskee. Toisaalta on myös kohteita, joissa SF-teräksellä on voitu korvata kovametallisia komponentteja, jolloin kokonaissäästö, kovametallien erinomaiset ominaisuudetkin huomioiden, ovat olleet niinkin merkittäviä kuin luokkaa 75%. Helpoiten hyödyt on saatu laskettua työkalu- ja kulutusosien kestojen pitenemisen myötä. Tällaiset työkalukustannukset ovat vuositasolla pudonneet helposti puoleen tai jopa alle. On tosin hyvä lisätä tähän se, että on totta kai paljon sovelluskohteita, joissa SF-teräksen tuoma kokonaishyöty jää vaatimattomaksi tai vaatimattomammaksi, esimerkiksi vain 10–20% edullisempaa elinkaarikustannusta. Ja tällöin myöskin sen potentiaaliselle asiakkaalle kerromme. Nyt olemme siis käyneet hieman läpi, mitä SF-teräs pitää sisällään ja miten sen ominaisuudet eroavat perinteisistä työkalu- ja erikoisteräksistä ja miksi sen kustannustehokkuus, eli selvemmin sanottuna hinta-laatusuhde, on niinkin hyvä kuin mitä on. Luontevia sovelluskohteita ovat esimerkiksi taemuotit, pursotustyökalut, painevalu- ja muut valumuotit, kulutusta kestävät osat, esimerkiksi kaivos- ja rakennusteollisuudessa, sekä erilaiset muut erittäin vaativien olosuhteiden työkaluteräkset. Lähtökohta SF-metallisilla on se, että pyrimme löytämään ratkaisun, joka auttaa asiakasta puolittamaan työkaluja kuluvien osien kustannukset, tai saavuttamaan sitten vastaavan suuruusluokan rahallisen hyödyn jollain muulla tavoin jossain muussa sovelluskohteessa. Näytän tähän loppuun vielä esimerkin, jossa SF Metalsin kehittämä Sprayforming teräs on jo usean vuoden ollut käytössä edellä Kiinan suurimmista ajoneuvovalmistajista, ja jonka ansiosta heidän vuotuiset kustannuksensa tai muoteissa ovat pudonneet alle puoleen siitä, mitä ne olivat vielä perinteisiä teräksiä käyttäen. Tällä hetkellä SF Metalsin päämetallurgina toimiva Dr. Yang saikin tästä viime vuonna, eli 2013, melkoisen huomionosoituksen, eli China Society of Automotive Engineersin pääteknologiapalkinnon, kehittämänsä seoksen hyödyistä tällä asiakkaalla, eli Dongfeng Motorsilla. Dongfengilla on käytössään Yangin kehittämä ja alun perin Suomen VTT:n ja Dongfeng Motorsin JV:nä aloittama SF-prosessin NetShape-tuotantoversio Precision Sprayforming, PSF, jossa aihion sijaan valmistetaankin NetShape-periaatteella valmiita taemuotteja. SF Metalsista kertoisin vielä sen, että kyseessä on Sprayforming-teräksien valmistukseen ja kehittämiseen keskittynyt pienikokoinen toimija, 10 henkeä työllistävä laitos. Tämän lisäksi SF Metals on osa pienten ja tehokkaiden, varsin modernien toimijoiden klusteria, josta löytyy tarvittaessa laadukkaat koneistus- ja muut palvelut. Tämä on tänä päivänä ja tulevaisuudessa yhä enemmän ja enemmän nähtävää kiinalaista huippuosaamista yhdistettynä paikalliseen, tässä tapauksessa täällä koti-Suomessa toimivaan asiakaspalveluun ja tekniseen tukeen. Olisi ilo auttaa teitäkin saavuttamaan samanlaiset hyödyt kuin jo vakiintumassa oleva asiakaskuntamme Kiinassa. Kiitos ajastasi ja mielenkiinnosta, ollaan yhteydessä.